1900 ja 1989. Turpakin. Otto Old 1. Cable. Do you agree, Sami? Agree. Jussi on lähes niinku Intian reissuilla, eiks näin? Hyvä jätkä. Saat tosiaan nähdä minkä näköinen hindu sieltä tulee takaisin. Ja monta hintua se Katso tulee. sellaisen parran tänne. Tulee mora kylkiluiden välistä takaisin. Minusta tulee kuru. Kuli. Kuru, se on kovaa huuta. Tää on Kekkilä tää. Mikä se on kuli? Superman. Kulit on näitä tällaisia, Powerman. Tuleva Nokian pääjohtaja. kulit on näitä tällaisia jota Myös Nokia. juoksupoikin vastaavia. Mistä toi näkyy tuollainen punainen valo tuolla? Se näyttää, että se on niinku filmassa. Se tarkentaa sen jotenkin. Just on pyörähtiä. Tosiaan ne Jussin läksiä sitten tänään on. Tästä ei muutamaksi kuukaudeksi. Intian maille. Manuaalinen tarkennus. Juomme suruun. Juomme suruun. Selvä, otetaan Etenkin Suruun. Jos ei Helena näe tätä ikinä tätä filmiä, se on niinku Samin rakastajatarkoitus. Ai jaa, Sami rakastaa Se on rakastunut toimistotyttöön. Helena, täytyy soittaa ja kysyä, että missä se Sami viipyy oikein. On sensuroinut äskeinen puheenvuoro. Oot se Hellulle puhunut niistä hieromisista mitään? Niin soitin Helenalle Ja soittaa. niistä isorintaisista naisista, mitkä tulee tonne noin Tässä on saunaan ja taas eläinpesijöitä. Niin soitin Helenalle tässä vähän aikaa sitten ja Ai, minä äsken. sanoin, tai kysyn, että missä Sami on. Sitten me päätettiin, että me soitetaan kohta uudestaan. Ei oo vieläkään näkynyt. Ei vieläkään Sami. Se on niitä selänpesijöitä vieläkin hakemassa jos. Älä käynyt kaikkiin Eikö me kerran ollut automaattisesti Samille viestiä? Heti kotiin sieltä. Ukko, Samille viestiä. Heti kotiin. Ei oo mitään perää. Tällainen viesti oli, miten mikä sitten. Kyllä mekin kuulin. Se olisi pitänyt eikä ottaa nauhalle. Mutta eikö silloin kerran ollut 2 viestiä peräkkäin? Missä se Sami? No niin, tällaiset tosiaan on ollut iltamat 3. päivä marraskuuta. Ja toivomme kaikkea hyvää ja Haikea mieli päällä. mittavia tuliaisia sitten Intiasta. Näet, sieltä voi nyt tyttölapsia tänne orjattariksi. Talleista puhumatta. Näin on. No niin, lopetellaan tähän. Haluat sepässä kuvaa, minä voin kuvata. Eikö, no.